ja tervetuloa Bang & Olufsen Helsingin Camp Gallerian myymälään. Tänään esittelemme upean uuden Beoplay V1-television, jota meillä on saatavissa kahtena eri kokona, 32 ja 40 tuumaisena. Laitetta saadaan myös kahtena eri värinä, valkoisena sekä mustana. Laitteessa on mielenkiintoisia telinevaihtoehtoja, muun muassa seinäteline, jota voidaan kääntää 180 astetta, lattiajalusta sekä korkeampi lattiajalusta ja myös vaihtoehtona kattoripustus. Laitteeseen on mahdollista liittää kaiuttimia sekä eteen että taakse ja bassokaiutin ja tähän soveltuvat mitä mainioimmin Bang & Olufsenin aktiivikaiuttimet. Laitteessa on myös todella tyylikäs ajatus. Meillä on mahdollista sijoittaa esimerkiksi Apple TV suoraan laitteen takana olevaan tilaan. Laitteesta löytyy myöskin hyvin muita liitäntöjä, kuten 5 kappaletta HDMI-liitäntöjä, USB-liitäntä, VLAN, jolla saamme mediapalvelimalta haettua kuvia, valokuvia, musiikkia sekä videotiedostoja. Se, että laite on todella tyylikäs, se on myös todella houkuttelevan hintainen. 32-tuumaisena laitteen hinta ilman telinettä 2350 euroa ja 40-tuumaisena 2850 euroa. Lattiajalustan hinta 100 euroa. Muut telineet, kuten seinäteline ja roikkuva kattoteline, 280 euroa. Tervetuloa tutustumaan näihin upeisiin uutuuksiin Bang & Olufsen Helsingin liikkeeseen Camp Gallerian ostoskeskuksen alakertaan.